Tää ei kerro, että sä paikalla. Ei se useless. Tää kertoo. Joo, mä täs kokeilen täs samalla nyt. Totta, mä otin Twitchin chatin, mä otin pop out, että se olisi tällainen pieni ikkuna tässä, mut se ei näköjään päivitä jäseniä. Joten se ei auta mitään. No, mitäpä tuosta. Sitten sellainen, vittu mun hiiri katos, hei. Sellainen juttu, että se chatti mulle itselleni, että mä lukisin paremmin, niin mä en pidä sitä. Siitä koitu mulle jälkeenpäin ongelmia. Elikkä mä yhtäkkiä monta tuntia jälkeen yöllä huomasin, kun mä olin katsoin, että koneen prosessori tekee jotain, vaikka mä itse en tee mitään, niin sitten mä katsoin, niin siellä oli toi tää lähetysohjelmisto oli vielä päällä, vaikka mä sammutin sen, niin ilmeisesti sen pelin päällä olevan chatin takia se pysyy päällä, jotta mä saisin chatin pelin päälle tai jotain muuta se bugaa niinku. Niin siellä oli monta eri ohjelmaa päällä, niin se ei ole nyt hyvä juttu. Et joudut nyt valitettavasti kestää mun epähuomioon. Miten tää on taas näin hidas? I'm in my bedroom. My player controls. Mouse sense X, Y. Aha, niin sitä saa tästä. Saanko mä? Ei tietenkään 30. Nostas 40. Tosin 50 on kiva pyöreä luku. Noin. No niin, nyt liikkuu vähän suut ja kammi. Joo, se on kokeellinen toiminto. Et se on vielä ihan beta-vaiheessa, niin ei ihme, jos on vähän virheitä siinä. Ai vittu toi sotku. Mä aina unohdan toi sotkun siivota. Joo. No mutta, ruvetaan leikkiä sähköllä. Täällä meidän 12 000 kilowattituntia mennä. Pitäisikö me ottais auto ulos, että jos se syttyy palamaan, niin ei polttais meidän koko taloa. Mä en luota itteeni. Mä otan se tähän ulos. Ai niin, ja sit mä löysin sellaisen jutun, että no, mene. Että se konepelti, se aukee niinku oikeassakin autossa. Et sä et vaan voi repästä sitä ylös. Sun pitää täältä sisältä käydä nykäiseen se auki. Saanko vaan liinattua? Väärä suunta. Näin! Sit kun riittää sormia vielä nappulalle. Ui vittu, nyt tää sormi päälle. Ei nyt ihan suju tää. Fuck. Ei ihan nyt sormet synkkaa. Tarkoitus oli pakittaa tohon noin
vähän syrjää. Vedetään tää nurmikolle tää. Just. Kokeillaan suuresta, eli kurkkaa sitten hetkinen tonne suuntaan ja sitten peruuta. Ei päälle, kun auki. No niin, se on ihan, se riittää. Joo, vedä ovi kiinni, kun oot mennyt ulos. Hyvä idea. Noin. Sitten tuo kaljakeissi, pitäisikö... En mä ota kotiin, kun sit kun saunassa juo, niin sit se on niin vittumaan siivota sitä sitten. Kato, kato, perfektionisti iskee. Se on liian kaukana tosta noposta. No niin. Nyt. Näin. Kärpästen tai ampiaisten tai lentävien äijien ympäröimänä saavumme tänne. Ai niin, meidän piti työntää tää ulos täältä. Sitten vähän näitä ovia Sepposen selälleen, ettei mene Seppo selälleen. Sitten tää vissiin lähtee ihan vaan työntämällä. Kunhan työnnä itteni tonne ojaa. Ai niin, jos mä työnnän sivusta, niin sit se... Jaa, mitähän tässä kävis? Mitähän se on? Ei, toi nappula. Tämä nappula. Työntäskö se, jos meidän tästä näin? Ei. Ah, mut hei, sellainen juttu, että... Onks kässäri päällä? Kokeillaan, miltä kässäri toimii. Aha, pierusimulaattori. Hei, miksi tää heittää keltaista väriä? Jaa, jotain ongelmia. Alkaaks mun kone tosi olla liian tota... Ei jaksa enää tätäkään. No niin, varovasti tästä näin autoa ulospäin. Että itse lennä tänne ojaa. No eikä mulla ole jotain muuta päällä tuota ostaa, ei pitäisi olla. Ai niin, nyt me ei voida työllä tehdä. No mut meillähän on se ratkaisu. Oi, nyt tuli poljettua puskuri. Lähtikö sieltä? Mikä toi ääni oli? Ihan kuin jotain olisi lentänyt tuon seinän takana. Niin vittu. Joo, mennään, ettei poljeta tuota puskuria tosta. Varovasti työnnetään tätä. Noin. Sitten tota, onks meillä nyt täällä mitään osia vielä, mitä me tarvitaan laittaa kiinni? Hetkinen. Mudflap. Eiks näytky... Eiks näyt pitänyt mukaan laittaa missään vaiheessa? Wait,
venta po momentos, man. No missä nyt se on se kasausohje? Top speed. No. Tosta noin, suosituin sivu. Sitten editoin ihan suoraan Find Mud. Okei, eli niitä ei tarvi laittaa ollenkaan, koska niistä ei ole mainintaa tuolla sivulla. Ja mikäs tää oli? Ja niin tää oli se palosammutin. Pitäisikö se asentaa? Asennetaan se sit lopuksi. Mikäs tuolla? Niin tuolla toi jouluvalo. Ja nopat. Ja hyllyn päällä ei näy mitään. Mikä tossa? Ei mikään. Eli kaikki on asennettu. Eli nyt vaan johtonippu käteen ja riahumaan. Aa, kiitos. Kiitos linkistä. Ui vitsi, sehän meni läpi siitä. Meneekö? Eikä mene. Noniin, nyt. Ovi auki. Lukko sisään ja sit täällä pitäisi olla. Itse asiassa katsotaan, mitä kaikkea nappulaa täältä löytyy. Eli nyt täällä meillä on Glove-boksi. Siellä on ruuvit sisällä, joo. Sinne vois kokea tunkea jotain hauskaa. Choke, okei. Okay. Tupakan syrjityt ei saa. Hazardivalot löytyy. Viperit. Valot. Tässä on hyvät isot nappulat. Ei ole sellaisia pieniä vipuja arpoa, että mikä vipu tekee mitäkin, vaan näkee suoraan mitä painaa. Harmi kun mä en pääse kumartuu tonne alas. Pitää kurottaa tälle jännästi tänne. Ai ai, vaihdennippu on vähän vinossa. Ei oo suorassa. Ei oo suorassa. Ai ai ai. Noniin, tossa on ignitio, niin sekin on iso tossa keskellä. Stock steerimia. Eiks tossa pitäis olla se töötti? Puuttuuks me puuttuu joku päällinen tästä? No, me painetaan sitä ruuvia, kun töötetään. Joo. Sitten tuolla on hoodlocki, kato. Klaks, se vaan aukee. No ja nyt sen pitäisi saueta sitten tästä. Ui suutari, sehän aukes räjähtävästi. No nyt me tehdään tällainen räjähtävä suunnitelma, että me otetaan tää akku irti kokonaan. Eli missä se on kiinni? Missä se on? Katsotaas. Battery. Koska mä oon tällainen pelkojänis. 2x8. No, haista paska. 2x8. Tarvitaan työkalut vielä. Tän vois itseasiassa ottaa tonne autoon mukaan, koska jos se lahoo tiellä, niin me voidaan kiristellä niitä ruuveja siellä sitten. Tosta noin ikkunasta läpi. Ei menny. Älä nyt, kun mä oon tulossa siellä väliin. Noin. Mitäs toi johtonippu putos tuohon penkille?
Saisinko mä huijattua tuota tähän näin? Sain. No mitä mä sanoin? 2 × 8. Eli 2. Sit 8. Nyt voisi ottaa tuon johtonipun tuosta. Takas tuonne katolle. Sitten tuikataan jakoavainta akkuun, niin saadaan tää auto syttymään. Mistä suunnasta mä hyökkäisin? Tuossa on konepelti edes. Pakko se vetää näin sitten. Missä se on kiinni? No mikä siellä nyt menee? Mopoko se kolistelee? Vai lottokuponkiko se kolistelee liekkiä? En tiedä. No niin, mennään yksi alemmas ja sit kurotetaan. Haluan saada tämän akun irti. Mennään, eikö halu... Missä se on kiinni? Onko se muka vielä alempana jossain? Tää se nyt näin ihan halvaa. Nythän mulla on se alla. Ei. Onko se ihan irrallinen? Lähteekö se, jos mä vedän tästä näin, että... Tästä näin, että... Snap! Ei se lähde irti. No katsotaanko se mulla väärin sen koon? Battery 2 × 8. Meidän pitäisi olla 8. Tossa voisi muuten tuossa jakoavaimessa näkyy se numero niinku oikeassa jakoavaimessa. Tietäis mikä koko on kädessä. On tää 8. Eiks tonka sai... Pitäähän se nyt irti saada, et sen saa ladata. Ja haluuks se tältä puolelta sitten? Alemmas. No jaha. Vai onks se tossakin? Ei. Missä se on kiinni? Tossako? Ei. Ei. Jos on... Ai niin joo, hei. Katsotaan siitä. Tässä on tota... Katsotaan täältä, katsotaan näin, että tota... Gearbox, motorhoid, all filter, chassis... Finishing up battery... Connected virin mesh... Ei se mennyt millään kiinni. Joo, ei ollut ruuveja.
Elikkä se pitäisi lähteä ihan vetämällä irti. No ei ainakaan noin. Aa, väärällä nappulalla yritin. No niin, jätetään se tänne pöydälle. Ettei sateessa me oikosulkuu. Ai niin, ja tää muuten oli Et jos se on ihan oikeassa reunassa, niin se olisi huono. Siis se, et... Vittu, nyt tulee siittivalikat esiin. Okei, se on ihan oikeassa reunassa. No niin, sit mä otan sen irti siksi aikaa, kun mä tutkin, että missä se kuuluu olla. Elikkä... batterisivu auki. Charge. When a battery is near full charge, at the needle on the charge meter should be in the middle or towards the left side. If it's all the way to the right, it is not charged enough. Okei. Eli toisin sanoen, se on joko paskana tai ei ole ladattu. Mutta jätetään se tuohon noin latautumaan. Ja mä pitäisi vahtia sitä jotenkin myös. Katsotaan, mitä se sanoo, että siellä olisi... Katsotaan, näkyisikö tuo liike. Ei se liiku. Ei liiku ainakaan niin nopea. No, ruvetaan leikkiä niillä johdolla nyt sitten. Elikkä ensimmäinen homma on, että se toimii niin, että johto kädessä paina F sinne minne pystyy, sit se asentaa sen sinne ja sit toiseen paikkaan, okei. Elikkä connector 1, rear harness connector, rear, front rear, eli se olisi niinku kuvan mukaan takalokarin päällä. Mikä vittu taas kolisee? Takalokarin päältä. Takalokarin päältä tohon tankkiin. Ja nyt meidän pitää tunkkaa tää ylös. Bam. Ja nyt tunkilla auto ylös. Vai pitäisikö... Periaatteessa vois nostaa traktorilla ylös. Ja vielä niin ylös kuin tarvii, mut se ei olisi kovin realistista. Ja nyt toistaiseksi kun vielä jaksaa leikkiä sitä realismia, niin... Me tunkataan se ylös. No, tunkista kiinni nyt jo matkaa. Näin, se anna mennä kovaa. Ei saa kaahalla tunkin kanssa. Niin. Oho. Saanko mä tunkattu oven irti? Mä nostan koko talon. Kato, nostetaanko talo pystyyn? Tonkin hiasen varmaan saa nostettua. Okei, eli jos me...
No, realistisesti mietittynä se pitäisi ottaa. Jaa, mutta missäs täällä on se? No kai se sitten menee pohjasta läpi tai jotain. Vai näkisinkö mä sen tosta? Perkele. No niin, saihan mä sen auton. Onks tunkki edes? Älä nyt saakeli. Joo, kohta meni puoli tuntia, eikä ole ensimmäistäkään johtoa laitettu vielä. Noin. Sitten mun katsotaan tästä vähän tätä. Nyt se olisi periaatteessa, niin joo. Mitä vittua? Toi oli uusi juttu. Antero, Antero, I have a new game. Oh, you're not Antero, fuck you. Nice. Okei. Okay. Hyvä tulla. Jos me saatais tää tunkkiva... Vittu, tää johtonippu hävii tästä. Saataisko me sen takas tuohon auton päälle? Jos se vaikka pysy siinä, ei se valu kummiski. Niin, tää tunkki nyt paikoilleen. Sitten jos saisi vähän nostettu niitä autoja. Oho, takapää paljon korkeammalla kuin etupää. Saa hetki aikaa pumppailla, eikä se olisi kohillaan vielä. Eihän se edes pysy. Tai siis liiku, koska sitä voi liikuttaa vain silloin, kun se on tota... alhaalla. Noniin. Sinne se otti johonkin kiinni. Sit vaan pumpataan se niin ylös kun menee. Miksi se valuu eteenpäin? No niin, nyt nousee. Ei me tonne alle mahuta. Katsotaan, miten se kuva meni. Rear harness konnektori. Eli se olisi niinku tossa lokasuojassa jossain. Olisiko se niinku toi? Vai toi? Vaikka se on toi konnektori. Ja sit se pitäisi saada tankkiin kiinni, mut... ei me tänne alle mahuta. Ai mitä, onks se joku oikea pihapuhelu, pilapuhelu juttu vai? Jaa jaa. Hetkinen, miten sä nyt tekisi sit tota? Pitäisikö se vaan vetää tästä näin ilman mitään realismia vai pitäisikö se... tai sitten, että näet, että no, mukamas mahutaan tänne alle ja sit vaan vetää tohon noin. Vedetään nyt tää yksi johto edes. Ilta pimenee.
Eli se on rear harness connector ja fuel tank. No niin, elikkä. Noin, eli F. Ja sitten tässä fuel tankki löytää. Mikä se tämä ole? Mennäänkö sinne sitten niinku täältä kautta? Mitä kautta se haluaa mennä? Toi on fua. Oi, siinä se oli. Eli se on niinku jossain tässä kohtaa. Mä näin sen täältä takaan toki. Noni. Siinä, sitten. F. Mikä helvetin valo siellä sitten. Vai oliko se vaan sattumaa? Sattumaa. Kato, siitä menee ihan oikeasti johto nyt jonnekin. Siitä menee johto. Sinne niin. Näkyykö se siellä auto alla? Oliko se tossa? Joo, kato, tossa menee. Wow. Cool. Mä tykkään, kun tarkat detailit. No niin, nyt tehdään näin. Laitetaan tota johtonippu takakonttiin piiloon ja lämmätään se kiinni, niin kukaan ei tajua, että siellä on johtonippu. Sitten kun mä herään aamulla, niin auto on räjähtynyt ja johtonippu mennyt. Tän voi laittanut kiinni, kun me ei tonne mennä. Ui vittu, menee akkulataukseen. Siinä olisi lähtenyt talo palaa. Nimittäin tätä lataa liian kauas ja sitten vissiin palaa. On se vieläkin ihan kuollut. Tuliko tässä Teemon luokse akkureissu? Mut niinpä tossa sanottiinkin tossa ohjeessa, että yleensä toi akku on ihan kuollut tai lähes kuollut, niin kai mä käydään sit Teemolta 500 euroa akku ostaa huomenna aamulla. Tosin nyt mä en jaksa, mä menen vaan suoraan nukkuun. Aista paska life. Joo, herätään, saunataan, syödään, juodaan, aidaan. Eiku hetkinen, siis Teemolle. Ai. Onko se aamu? Linnut laulaa. Kova on jano. No niin, elikkä nyt. Jos syöminen nostaa janoa, kuolenkohan mä, jos mä syön nytte? Kuolen tähän samaan paikkaan. Noin. Nyt on niin jano, että mä kuolen varmaan saman tien.
En minä kuole. Ah niin, mutta jos mä nyt kuolen, sauna jää päälle. Ai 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 ai. No mä saan tästä ryypättyä samalla kun täytän tätä. Näin. Kumpi juo nopeammin, minä vai Saavi? Minä olin eka. Saavi täyttyy vieläkin. No nyt se on täys. Vedän taas tosta tota näin päin. Mennään siihen veden alle sitten näin. Sehän vois olla hyvä itsemurha. Odottaa, että tulee hirveä jana ja sit syö sipsiä, niin saa nopean kuoleman. Oho, uraniumi vuotaa. Kato, näistä ei edes melkein erota. Joo, näyttää paljon mukavemmalta. Ei tarvitse katsella sitä kusivanaa. Painaks mä P-tä? Ai niin, kun mä taidan juoda tossa samalla. Sen takia ei hätä laske, kun mä juon samalla. Kops! Mitäs muuta? Ei meillä ole muuta. Mennään vaan saunaan odottelemaan. Joo, no niin. Sitten se olisi sellainen saunakuulumiset. Mitäs päivä meni? Vajaa 18 tunnin lähetys. Mä yritin sitä uudelleen YouTubeen eksporttaa, niin ei se onnistu. Twitch jotenkin tekee siitä 12 tuntia 1 sekuntia. Niin YouTube sanoi, että se on yli 12 tuntia, en hyväksy. Niin mä nyt latasin se omalle koneelle. Ja... Joo, siis se lukee tuo Twitchin tiedossa. Siis sinne mä latan ne vanhat lähetykset. Et kun ne kato tietoajan päästä poistuu Twitchistä. Joo, sä voit kirjoittaa socials, näet sen YouTube. Niin joo. Niin. Kaunis puusauna. Perkelee. Niin, siis se 12 tuntia, niin mä latasin se omalle koneelle, niin... Mä itse asiassa renderöin sen, mä lain sellaisen ohjelman, mä leikkasin sen siihen 12 tuntia tasan, eikä yhtä sekuntia yli. Mut sit kun mä katsoin sitä, mä ajattelin, että kun siinä on niinku... Oho. 200%. Hetkinen, 200%. Ei pitäis. Ei kun hetkinen, se miten pääsee, jos mulla on kaksi katsojaa, siihen kolmas, se on 50%, saan 50% lisäsit. Yhdestä kolmeen. Ai mut on kadonnut joku katsoja. Jaa. Mulla oli... Hetki sitten, mulla oli kaksi seuraajaa. Jaa, mielenkiintoista. Tää on siis...
Oliko se nyt Twitch vai YouTube, kun ei näytä, jos kyseinen henkilö on laittanut, että älä paljasta mitä kanavia mä seuraan, niin se ei näy kanavan ylläpitäjällekään se seuraajan nimi sitten. Mut joo, siis se piti sitä vaan selittää, että mä tein sen 12-tuntisen videon, mutta sitten mä rupesin miettimään, että kun se peli on niinku leveleissä, että siinä on niinku yksi putsle, sitten vaihtuu leveli, tulee toinen putsle, niin se on järkevämpää katkaista se video siinä levelin vaihdon kohdassa, niin se voi niinku katsoa täyden leveli ja sitten seuraavalla videolla alkaa niinku leveli alusta. Se tavallaan niinku töksädä seinää siinä tai jotain. Ehä. Mut joo, jotain sellaista, niin mä leikkasin se oikein 10 tuntia, niin ainakin YouTube hyväksyy se, kun se ei ole lähelläkään 12 enää. Ja niin edelleen. Voi kuule reski. Sun pitäis tietää, sulla on omakin toi Twitchi. Siis vanhat lähetykset poistuu. Onko se nyt 14 päivää, kun poistuu vanha lähetys? Sitten affiliaatilla on vähän pidempi aika ja partnerilla on vissiin kuukausi. Tai jotain tollasta, mutta vanhat lähetykset poistuu. Niin sen takia mä laitan YouTubeen, jos joku haluaa joskus vuoden päästä katsoa uudestaan jonkun vanhan lähetyksen, niin sitten voi. Et tosiaan, jos sä katot suomiakin lähetyksiä, niin huomaat, että sieltä on kadonnut niitä vanhoja. No ei vielä, mut sit jos mä satun saamaan enemmän seuraajia Twitchissä ja ne haluais kattoo vanhoja lähetyksiä, niin tietää mistä löytää. Niin, klipit säilyy loputtomasti. Mutta itse lähetys ei. Se klipi voi katsoa, mutta sitten jos klikkaa siitä, että näytä alkuperäinen lähetys, niin sitten sä näet homma aikakone. Mut joo. No, sellaista. Hirveä selitys taas. Ainakin ehti sauna lämmitä tässä ajassa. Stressikin lähti. Joo, se oli se 18 tunnin vääntö. Ei vittu. Noniin. Joo, ei tarvi olla darrakaan, että simahtaa siihen lähetykseen. Se oli kyllä niin sellaista vittu, että uffuu. Ihme taistelua. Joo, 18 tuntia mä sitä väänsin. Pähkäilin, en millään halunnut lukea ohjeesta katsoa, että miten se oikeasti tehdään. Kaksi kertaa mä edin katsoa ohjeesta, kun ei millään keksinyt. Mä
Oliko se nyt eilen vai toissapäivänä, mä kokeilin tota Adventure Questia, kun yksi kaveri halusi pelaa sitä mukaan. Ja sit mä oon kokeillut tota Watch Dog 2 ja GTAta, mut mun kone ei jaksanut niitä striimaa, niin mä en niitä voi valitettavasti striimaa vaikka kuin haluisin. Et täytyy nyt tyytyä vaan tähän. Et mulla on vielä tota, mä tuun varmaan kokeilemaan eri pelejä, et mikä tässä jaksaisi ja mitä ei jaksaisi. Uutta konetta, joo, kyllä sitä voi kelailla, mutta ei hankkii. Ei näillä rahoilla. 10:30, nyt on hyvin aikaa tehdä janon poisto. Ja sit kun on rahaa, niin sit voi se uuden koneen hommaa. Mä oon miettinyt, jos se uuden näyttöksen hommaisi, niin sekin voisi ehkä auttaa. Mut vittu ne näyttökset on uuden koneen hintaisia melkein. Vaikka ostaisikin jonkun ihan jonkun vanhan. Mut joo. Kattoo nyt sitten, jos löytää sen työn joskus ja saisi sitä rahaa aikaiseksi, niin sitten se uusi kone. Mitä, eikö se aukea? Perkele, no niin. Onko se johtonippu siellä? Johtonippu kadonnutta. Vittu, täällä on käynyt varkaita. Anna mä arvaa, se on pudonnut alle. Ei vittu, onko se pudonnut maan läpi? Ei saatana. Hoi. Joo. Mut joo, eiköhän se oo... Ei mun tarvi mitään huippupelejä striimaa. Kunhan tee jotain kontenttia, mistä jengi tykkää, niin... Sen ei tarvi olla mikään Fortnite silloin. Mut joo, nyt näyttää siitä, että pitää lähteä tunkiolla hakemaan se johtonippu. Sitten yksi vaihtoehto, mitä mä oon miettinyt, että tota, jos kierrätyskeskuksesta kävis hakemaan jonkun halvan koneen, niin siinäkin voisi olla näyttys parempi. Joo. No. Sinne kaatopaikalle menee kamat, jotka menee lattian läpi. Vai ei se tuolla pöydälläkään aika omalla paikallaan tuolla näy. Se ei ollut auton alla eikä takakontissa, niin ei se muuallakaan voi olla. Kato tossa! Vittu, se on mennyt piiloon! Huhhuh! Onneksi mä kurkkasin vielä kerran. Aika paha! Niinku tästä kun katsoo, niin... Ei ton... Tossa on toi rautapala. Se oli niinku tossa takana, niin ei sitä nähnyt tästä kun katsoi normaalisti. Wow! Huhhuh!
Sitten olisi siellä kaatopaikalla ollut hirveä etsiminen, kun se ei ole siellä, niin mä olisin vaan luullut, että se on bugannut siellä jossain jonnekin. Huhhuh, onneksi löytyi. No niin, sitten seuraava vaihe. Rear harness konnektori, rear light left. Elikkä me tungetaan tonne samaan. Tohon noin. Ja... Ai nyt tässä näkyy tää johto kädessä. Okei, whatever. Rear light left, eli pitäis tähän niinku iskeä se nyt. No. Noin. Elikkä... F. Noin, ja sit katsotaan. Joo, tossa se menee se piuha nyt. Sieltä se tullaan. Nyt siellä on kaksi johtoa selvästi. Mä en tiedä, mulla on ehkä joku fetissi johtoihin. Mä tykkään niinku katella ja vetää johtoja. Miten ne menee, miten ne mutkittelee jonkun ympäri. Joo. Rear harness, rear right light. Eli sitten toi toinen valo. Elikkä tohon. Ja... Mä olen liian lähellä. Sitten tähän näin. Noin! Sieltä menee toinen johto sinne, niin haha. On muuten aika paha, jos ne on johdattavaa tolleen roikkuu täällä ympärinsä. Millä tänne laittaa mitään kamaa, nehän repii johdot mukanaan heti. Seuraavaksi headlights, left and right, wait, headlight connector. Eli se on tuolla niinku akun alla. Okei. Elikkä. Ole siinä. Pitää avata tää takaboksi, etuboksi. Tästä näin. Niksnaks. Ja sitten revitään se auki. Sitten sitä johtoa sisään. Joku mulle selitti, kun se oli raskas, se johtonipuka juosta siellä metässä ja vetää siellä. No niin, elikkä... Onko se nyt toi? Pitäis olla. Miksi et sanna? No katsotaan takun alle. Toiselta puolelta. Tossa se pitäis olla. Toi. Tässä mä taas mennä vähän eri kulmasta. Niin tästä kulmasta. Tästä yp. No niin. Ei. Ah, mutta jos mä menen tälle seisalteen ja sit kumarrun. No siinä on front light connector, se pitää eka laittaa tohon tota... Hetkinen. Headlight connectori. Headlight left. What? Eli se on toi. Headlight connector. Aha! Eli ohjeessa lukee headlight, mutta pelissä lukee frontlight. Okei. Okay. Eli se on vähän väärin.
No niin, niin sit laitetaan tähän oikeeseen etuvalaan. Ai niin, nää piti ottaa irti, että saa sen johdon siihen. Hetkinen. Hetkinen. Sanoksi niin? Must be the touchet, 2x7. Joo. Sellainen tavoite. No niin, ruuvataanpas nyt irti tämä sitten. Siellä on vissiin rallit käynnissä taas, kuuluu pärinä taustalta. Noin, saaks mä nyt sen laajettua ja pitäis mun repii se irti? Pitäis mun repii se irti sitten? No on se grilli siinä, mut mä haluan sen valon. Headlight right. Noin. Vedettiin paskaksi. Minne se putos? Aha, se niinku putos sinne moottoritilaan johonkin. No putosko se nyt sitten maan läpi? Voi jumalauta. Tää menee hupasaksi. No, vedetään keula pystyy ja katsotaan putoisiko se alas sieltä jotenkin. Pumppaa sitä nyt siihen kiinni, niin mä saan liikkua. Pumppaa samat ja ylös, ihan sama. Oo, joku heittää painoa. Noni, sieltä se tipahti. Sieltä se tipahti, eli saanko mä nyt vedettyä sen johdon siihen niin kuin näin. En tietenkään. Se pitää varmaan eka laittaa uusiksi tuohon konnektooriin. Eli mitä nyt tapahtuu? Mitä ihmettä? Mitä mä... Voi Jeesus. No niin. Siihen niin johto nippuu kiinni. Ei se tykkää. Mennään sitten näin päin. Siihen niin. Ei heru. F.
pitääkö toiset olla niinku jotenkin paikoilla, että sen saa siihen niinku johdatettua sit niinku. Aha. Hauska juttu. Noin. Se ei anna sitä. Se ei anna sitä. On. Itse asiassa sama nimimerkki. Äskehän saa dekjuu. Joo, tuli perille. Mä lisään sut sit tän lähetyksen jälkeen. Mä haluan nyt keskittyä tähän helvetin piuhaa. Voidaanko me sit tästä näin? No tehdään sit näin. Musta tuntuu, että toi on jäänyt pukiin sen takia, koska mä ehdin liittää sen, mut sit mä en... Perkele. Sit mä en liittänytkään sitä toista päätä, niin se jäi jotenkin odottaa sitä toista päätä, ja sitä toista päätä ei ollutkaan, toista päätä, ja sit tuli kyrpää perseeseen. Niin, ladataan vuotta 95. Tarkoitin sanoa. Nananana. No niin. Sitten aamurutiini. Ovi auki. Ja fikkari päällä. Okei. Eli ladatessa menee konepelti kiinni. Selvä. Ja se on oikeasti kiinni. Eli se pitää, älä tuu päälle. Se pitää napauttaa tosta auki. Oho! Okei, tää... No niin, hyvä. Painoin sen kiinni. Mä painoin oven kiinni. Hyvin menee. Auki. Paina pohjassa. Auki. Noin, ja sit se johtonippu. Johtonippu tippu vittu. No niin, nyt se antaa. Eli front light konnektori. Sitten se itse front lightti. Vittu. Pitääkö se olla irrallaan sitten vai? Tästä läpi tähän. Ei anna. Mitäs nyt tehdään? Laadetaan uudestaan.
Okei. No. Niin, kun saattaa tuo grilliin nyt kiinni. Mä en saa tuota lamppua irti ilman, että mä tänne. Näin. Menisikö se toho? F. Ei. Pitäisikö se olla näin päin? Ei. Pitäisikö se olla jotenkin niinku lähellä? Tuossa on regulaattori, mutta tämmöistä siihen on laittamassa vielä. No. Kokeillaan nyt vielä kerran. Uusi save. Joo, ei kannata pyytää mua johdattamaan teidän autoja. Sujuu niin mahtavasti tää johdatus. Rykäsin vaan aukes. Niin ja sitten. Tähän nyt oikein optimaaliset mahikset laitais tuohon ihan viereen. Noin. Jos se vaikka on liian lyhyt johto tai jotain. Muuta yrittää se pitää. Elikkä nyt. Ja nyt se ei anna totakaan. Hypätään sit tähän. Ja nyt mä putosin tänne moottoritilaan. Elikkä no niin, front light connector F, sitten headlight right F, noin. Sitten me pitäisi päästä pois tästä ilman, että me rikotaan sitä siitä, noin. Sitten varovasti laitetaan tää paikoilleen. Niinpä tietenkin. Se ei mene siihen lamppuun, vaan se menee siihen lampun reikään. Jumalauta. Vittu saat, ei mulla ole ruuvaria. Otetaan tuo toinen lamppu irti. Mikä se oli? 7. No niin, työkalupakki kadonnut. Ihanaa, ihanaa. Missä mun työkalupakki on?
Onko se tuolla jossain lattialla? Ei näy. Onko se auto alla sitten? Mistäs mä sinne näen? No. Jos toi johto, niin tai tuo lamppukin putos tällä, niin ehkä se työkalupakkikin putoaa tällä. Ei näy. Ei näy auton alla. Olisiko se penkin alla? Zoom. Siitä passin kerran korkeilla. Penkki alas. Ei näy silti missään. Ei vittu tätä ovimekanismia. Tai no niin, no ihan realististahan se on, painovoima vetää alaspäin, niin se vetää sitä kiinni, kun auto on pystyssä. Mut joo, selvästi se ei ole auton alla, joten voidaan päästä auto alas. Siellä se oli penkin alla. Onneksi se lähtenyt. Ehkä mä laitan auton sisään enää mitään. Olkoon tossa, saatana. Auki sen. Oliko se nyt 7, millä noin aukes? Jotenkin muistelisin. Joo. No niin, sitten. Irti se lamppu siitä. Sinne se väsähti poikittaa johonkin rungon sisään taas. Joo, siinä. Tules tänne. Noin. Ups! Nyt lähti lamppukin sieltä. Mikäs täällä? Onks se tää vitun mopo, joka täällä kolisee? Nyt et oo ainakaan seinää vasta, eikä kypäräkään osu sua. Voitko olla hiljaa? Sit tää lampu täältä. Yllättäen, että tästä ei polttimo lentänyt, vaikka se paiskasi.
sellaista se on. Ja tota toista mä... No okei, mä taisin se heittää vahingossa, mut... No joo. No niin, sitten. Tuonne tää pää läpi tästä vaan. Mä oon liian alhaalla. No fine, avataan sit se. Pääsen sen tästä läpi. Missä se nappi on? Tossa. Ai se on jo auki. No. Nosta se sitten. No niin, sitten. Front light connector. Jaa, haha. Siihen se meni. Joo, joo. Mikäs siinä, kun on tyhmä, niin on tyhmä. Sitä on tottunut peleihin, joissa ei mikään ole realistista, niin yrittää tehdä asioita niin epärealistisesti. Joo. Olisiko se makkara-aika? Vähän paksua lenkkiä poskee täältä. Tosta huojuvalla tornilla. Sitten vähän vataa. Se riittää toistaiseksi. No niin, mitäs kello on? 20:01. Eli headlines. Hetkinen. Eli nyt tulee samaan, mutta marker laitti. Eli ilmeisesti vilkut. Vilkut laitetaan kiinni. Okei, se menee sitten noin. No niin, sitten vilkku. Vai onko se takavilkku? Koska ei se... Ottiko se jo? Ei se ota tässä mitään. Se on sitten vissiin takavilkku. Noinhan mä johdatin jo. Meneekö tuohon? Tästä tasosta näen. Tää on hitusen liian ylhäällä, ihan näin. Vai mikä on marker laitti? Tämä? Ei.
Tuo regulaattori. Main harnessi. Ignitori. Jos mä menen sitä mua... Moottorin päälle, jotta me nähdään toi marker lightin liitin. Hajuukaan, missä päin se on. Tuo regulaattori, no niin, jos mun tuonne pään läpi tästä. Missä se oli? Se on niinku renkaasta pikkusen eteenpäin. Okei. Okay. Sä menet sinne alas, moottorin sisään. Ja tossa on rengas, se pitäis tässä olla. Ei tuu mitään. Okei, okay. Katsotaan sit onks siellä vikissä jotain. Marker light. No, näytä sivu. Huomiovalo. Fog lights. Okei, eli se ei ole vilkku, vaan se on sumuvalo. Eli silloin se tulisi niinku tähän. Sori, mä allerginen epäselville ohjeelle. Onko se tossa niinku? No, voiko se olla täällä? Ei. Sitten siellä luki, että se, eikä sitä nyt pidä ostaa. Siis toi näyttää siitä, että tossa ois. Eikö siis sit oo? Luetapas nyt sit wikiä taas. Marker light. Pair of available parts catalog at home.
Fogglads and Mugglads will only illuminate blah blah blah. They are attached to the front of the car chassis beneath the front bumper. The lights must also be wired to the electric system through the headlights from the headlights connector. Eli okei, eli se pitäisi olla niinku tän alla. Niinku tässä jossain. Vai voiko se olla takana alla? Ei. Ehkä mä en oo sit asentanut niitä. Eli niin pitää tyyli kaupasta käydä ostaa sitä vai? Tosin. Se ohje sanoo, että ne tulisi etuvalon läpi. Eli pitääkö mun tehdä näin sitten? Ottaa tää taas irti. Missä se on? Noin. Sitten noukitaan se tuolta. Ei se anna sitä. Ei saa toi. Minnes? Ai, se on tossa maassa. No niin. Nyt sitten. Ei se niinku tulee niinku... Tosta tonne. No, tää näin. Nollataan taas toi yhteys. Mikä toi oli, joku veden ääni? Joku kala pulahti. No ja nyt on tullut iltaa, nyt pitää taas mennä täältä näin. Huudit auki ja... Näin ja... Johtonippu.
Vedetään se näin tästä näin. Eikö löydy? Sitä olisi just tuolla siinä. Ei. Okei, sitä kautta sitten. Sitten ei regulaattori, vaan tämä tästä. Ei se kyllä jatka tästä mihinkään. No. Ilmeisesti sitten näinhän mulla nyt on työkalu tietenkään. Ilmeisesti se pitää ostaa. Ja se on kauppareissu. Tosin mä voisin vähän googlailla vähän lisää vielä. Vilasta niitä kommentteja sillä sivulla, koska Marker Light, sit kun tää pohjalla on nää kommentit, niin they look cool, I think they reflectors, they mark your cars, it doesn't work. Only in Finland. No eipä ollu. Oo! Oh, meni vielä TBS on runnilla. Tehdään kuin Luxemburgin nuorten kautta. Parking lights. Are they needed to pass inspection? Nope. Eli niitä ei tarvii. Okei. Okay. Musta about light bulb for it. Siihen ei oo vastausta. Saakeli. Lukeeks tää mitään muuta? They are attached to the front of the car's chassis. Beneath the front bumper. 1x6 mm bolt each. The lights must also wire to the electrical system. Through the headlights from the headlights connector. Okay, parts catalog. The parts catalog. Eli tilaa nyt, tekee envelopin, mikä pitää viedä Teemon postilaatikkoon. Maksaa 60 lähettää kirje. Puolitoista tuntia oikein elämän aikaa kestää lähetyksellä tulla.
Joo, uusi akku. Elikkä, ui vittu, täällä tuu pimeet. Eli tota, lyödään toi kiinni. Oliks meillä muuta täällä? Toi johtonippu, ei kukaan sitä syö. Laitetaan nyt tääkin ovi kiinni. No niin, ja nyt nukkumaan ja sitten huomenna Teemolle. Elikkä hetkinen, väsymystä on, stressiä ja kusta, kusista stressiä. No niin, ei oo satsuma valmis, että saa kyytiä. Ai ai ai. Mitä? Eikö sä nyt nukkunutkaan? Oi, käydäänkö me nyt siellä Teemolla vai käydäänkö me huomenna? Pitäisikö sun päästä nukkuu ehkä? Miltä tuntuu? Tuntien mut, niin siihen Teemolla käyntiin voi mennä pidempikin aika. Jos mä taas rällään jonnekin ojaa. No, koitetaan käydä kusella. Olis siisti, oho, mä seisoon pöntöön. Jos ajaessa vois kusta ikkunasta. Suhaa siitä, kun kauppajono ohjaa kusa se ikkunasta. Onks meidän muuta? No pitää meidän vähän hoitaa. No voi kiasus. Koita nyt ravistaa kunnolla. Kohta meillä on eteenkin ihan paskaa. Eteenkin näyttää täältä kohta. Eli nälkä ja jalka. Joo. Meillä on jalka. Ei meidän vielä tarvii ruokaa ostaa. Nyt makkarat on aika paljon. Eikä niitä kulu niin nopea. Eli pelkästään akku ja ne valot. Ai niin, mutta meidän pitää tehdä se tilaussysteemi. Hetkinen. Siis se tilauslehti oli tässä pöydä. Siis voiko sitä liikuttaa? Joo, mutta siis... Ei sitä voi liikaa. No niin, eli se oli silloin alussa se oli siellä pöydällä. Nyt se on muutettu tänne näin ja se on pysyvä. No niin, tilataanpa sitten sumuset valot. Missä meillä on sumuvalot? Ei, toi on vauhtipyörä. Vedetään ilokaasut. Tossa, huomiovalot. Tila ja allekirjoitus. Eihän täällä akkuja ollut. Ei. Pitäisikö meidän tää hylsysarja ostaa? Sitten meillä voisi olla yksi kotona ja yksi autossa. Ei me tarvita, kun pidetään autossa koko ajan. Onko tästä mitään hyötyä? Tarviiko tätä mihinkään?
Onko se vaan hienostelua? Mitä meillä on vaan 1007? Ei meillä ole varaa nyt tosta mitään hylsysarjoja. Niin mä en tiedä. Vitsi, mä meinasin jo laittaa tuohon tonnin noin, että no niin, lähetään. Mä pitää tänne se viedä. Tällä autolla me mennään. Jaha, pisset on taas siellä polkimia alla. Laita ovi kiinni, ettei tuu varkaita. Au. Noin. Sit mentiin. Ajomoodi, lämmitys, sitten täytetään sillä aikaa handbreakista, jarru pois, turvavyö, sitten auto on lämmin ja se voi käynnistää. Let's go! Eiköhän mä pärjätä. No ihan se menee. Mä ajattelin, että mä olisin rysäyttänyt siihen vitsillä, mut vetäs vaan yli niin, että hypähti. Näin, kynnetään ojaa. Postit katsotaan tullessa. No niin, pitää muistaa päästää kaasua ennen kuin kääntää. Tosi... Kyllä se kääntää kaasukin kanssa, mutta onko se, että se ei niinku rankasti käänny, jos kaasuttaa niinku tällaisia tiukempia mutkia. No, en tiedä. Tätä tulosta. Joo, ja nyt on tää ärsyttävää, että mä luen chattiin. Sellaista se on, et sä oikeassakaan elämässä voi kännykkää, kun sä ajat. Mut kolisee kaljet kohti ulos. Ei suohon, mieluummin mettää. Ja vähän hyndätään. Ja menee hyvin. Missä se bensakanisteri? Eikö sen pitää olla täällä ohjaamassa myös? Jarruta! Huhuu! That's a train. Okei, nyt pitää sekin muistaa, että jarrutus toimii realistisesti.
Eli jos sä jarrutat 80, niin sä et jarruta sitä 5 metrissä. Eli ja slaidaa vaan noin. Siinä on mummo. Hei hei. Nyt saavutaan tänne suolle. No niin, vedetäänkö samaa koloa? Eikö se vielä ole sieltä junan jälkeen? No niin, nyt. Nyt vedetään samaa penkkaa. Ei vedetä suohon. Noin. Oho, se näköjään striimi valittaa, että on tullut vähän skipattua frameja. Ja jossain vaiheessa on ollut vähän rankempaa. Alkaa pikkuhiljaa tääkin peli on liian vaativa. Pitää sammuttaa vähän lisää taustaohjelmia. Katsotaan sitten ensi lähetyksessä. Sitten muistaisin vähän sammutella ylimääräisiä.
Kalakalakka. No niin, ja tässä pystyi vetää suorilta käsiltä. Tää oli loiva mutka. Sit se ei olekaan. On tää. No niin, hyvä. Tää on loiva. Tää voi vetää täysin, joo. Sitten tää valtatien mutka, tää siihen pitää jarruttaa. Ja se muuten tulee yllättävän nopea, kun vetää näin. No niin, otetaan kiittoa. Sitten tättä töötille. Ei vittu riitä. Tässä olisi voinut ohittaa, mutta keltaisilla viivoilla ei saa ohittaa. Hyvin toi kiinnittää alamäkeä toikin. Ei pysy perässä edes. No, sehän passaa mulle. Vahtana! Mitä helvettiä? Pikkujen vittu, perkele! Jumalauta! Helvetti! Jumalauta! Ei saa! Oi vittu! Oi saatana! Perkele! Niin saatana! Mitä helvettiä? Vittu! Oi vittu! Vittu ja vittu! Pientä stressin lievitystä. Jumalauta! Oi vittujen kevätana! Vahtana! Oi vittu! Oi saatana! Jumalauta! Mitä helvettiä? Jumalauta! Oi saatana! Perkele! Sitten se kysymys, kummalla puolella se perkele bensatankki nyt oli? Vittu. Oi vittu! Oi vittu, saatana, perkele, jumalauta, vittu, saatana, helvetti, jumalauta, perkele, saatana, helvetti, jumalauta. Jumalauta! Sä oot hidaskin, Rooma. Saanko mun kurkattua? Onks se sit toisella puolella? Vähän menee pitkäs. Ikkunasta läpi vaan tässä saatana kirja. Atana. Eli se on toisella puolella, vittu. Kömminyt sinne.
tästä pillurallia tästä niinku nääkin vetää. Ei tän lähe. Ei täällä pääse. No oli fyysinen vittu saatana, perkele tietenkin. Tuo ajetaan tuon tilauskupongin päältä, niin se ei tiedä enää mitä mä oon tilannut. Kopahtaako tankki? Niin se oli täällä täällä. Ja sit se oli täältä puolella. Aukasen se saatana luukku. On jo hauskaa. Pidetään tankki täynnä. Ei tule yllätyksiä. No niin, juomat on juotu. Kirje täältä. No. Kumarus sitten, perkele. No niin. Menikö se sinne? No ei se läpikään pudonnut. Eikö mitä helvettiä, siis nehän tulee postissa. Mitä mä tein? Ruoka ja akku, niin joo. 8, 15, 15 päivä, no mitä sinulle? 500, pisitä nyt hinnaksi. Teemo perkele, ei se nyt 500 toi akku oo. Kyllä tää hirvittää vähän tää bensan hintakin, kun mitenkä se vaan nousee koko ajan. Jumalauta! 20-luvun loppupuolella, kun jos 3 markkaa ylitäs se bensan hinta, niin silloin moni lopetti alla ajamisen, kun ei oo varmaa. Nyt se on 5 markkaakin saattaa olla bensa, niin kyllä tää kyllä hirvittää oikein. Mitenkä sinäkin oikein pystyt ajelemaan sillä omalla autolla? Niin hirveen kallista. No niin, nyt sitä ruokaa. Voi vittu, täällä olisi laari täys. Mahtuisiko nää meidän jääkaappiin? Mutta onks mun varaa edes ostaa näitä? Mitä mulla on 1700? Se menee tonnia, kun ostaa nää. Mä pitää tehdä töitä. Mahtuu. No, tyhjennetään sitten Teemon kauppa. No niin, onks siellä tonni tiskis? 800 sahtana. Eiks me jotain muutakin pitänyt ostaa vielä? Sauna kalja. Ei. Maito ei. Ei me mitään muuta tarvita.
Otinko mä jo se akun? Otin kai. No, isket tiskiin. Tossa ruuat. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa. Valot oli se tilaus. Eli se kirje. Se tulee 1,5 tunnin oikean elämän ajan päästä. Eli me heitä 1,5 tuntia huomenna pelaa tätä. Kato, alkaa draama taas. Missä ne kaaharit on? Kuuluuko jumputus? Ei kuulu. Vittu Teemu, sä ehdit mun akun lattialle. Tajuut sä, että tää voi siirryttää sun kaupan tuleen. Kato näin, jos mä isken tätä sun metalliseen kassalaitteeseen. Niin... Mitä siitä nyt tykkää? Vedetäänkö vähän... Tuo sun jäykkä kohdistus saadaan hoidettua. Kato, mä saan automaattista voitot tälläkin. Isketään tuo... Kili. Lyökohtaa jotain kipinää täällä, jos mä isketän tänne onnekin. Iske tuo bensatakki, räähtää koko lafka vittu. Olisiko se näty sit tossa? Näköjään. Sehän painaa jotain, tuo auto vaappuu alaspäin. Okei, elikkä... 1,5 tuntia. Me ei nyt sitä aikaa tää kaupungissa pyöritä, meillä on muutakin tekemistä. Itse asiassa ei oo, kun me tarvitaan ne lamput. Kuka siellä menee? Keltapukunen haahoilija. Puolitoista tuntia. Voitais tehdä. Siis sitä huomenna mennä. Joo. Nyt taitaa kotiin. Sit huomenna tehdään vähän jotain töitä. Katsotaan sit huomenna, että mitä töitä. Ehkä halohakkaus olisi helpointa. Niin. Sit siihen kuluu se 1,5 tuntia. Nyt muuten se bensakanisteri. Missä se on? Missä se muuten on? Aha, sieltä tulee sohva. Ihan hyvä itse asiassa. Pääsette sisään sit sivuovesta. Vain tavarat pääsee sisään. Ei se täällä oo. Mihin se bensakanisteri on jäänyt? Sinne suolle! Ei vittu niin, meidän piti sieltä suolta hakea se bensakanisteri. Eli nyt tässä matkan varrella, kun mennään kotia. Elikkä... Joo. No. No, pitääkö se olla ajomoodissa ensin? Näköjään. Vähän kyllä pelottaa nyt, että noin lentää tosta jonnekin, mutta... Eikä se siitä. No, mitä nyt pukaat? Käsijarru. Noin. Sitten, nyt sinne suolle etsimään sitä kanisteria. Tuleeko kaaharit sieltä? Ei tule. Tuli.
suon kautta kotia. Sitten voidaan lopettaa. Tosi jos sun pitää mennä, niin totta kai sä voit mennä, mut tuskin tässä mitään tapahtuu enää. Ja jos tapahtuu, sä voit katsoa myöhemmin. Ei nää lähetykset yhdessä päivässä katoa. Mä voin vaikka huomenna sitten kertoa sulle. Okei. Kiroilun moottoritie. Kahdella kädellä. Toisella kädellä ohjaa, toisella kädellä kiroilee. Kyllä se on aika urakalla kirota. Aika urakalla saa kirat, saa stressin laskee. Pitäisikö ottaa, että joku päivä tekee töitä ihan helvetisti? Sitten tilata se vitu tietokone, niin sillä saa vissiin stressin laskemaan vähän mukavemmin kuin saunassa käynnillä. Saunassa pitää venkslaa ja odotella niin paljon. Hetkinen, missä se suo oli? Se oli... No enkä mä sen tunnista. Sit kun junarata näkyy, niin tietää, että me ollaan ainakin suon kohdalla. Missähän se kanisteri muuten siellä sit ois? Mies se meni? Me hakattiin autoa sillä kanisterilla, sit me hakattiin sohvalla autoa. Ja se on varmaan siellä ihan suossa lojuu. Voi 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 voi. Oliko se tässä? Ei vielä. Miau. Kaaharikärpäne. Se oli tässä. Sitten, jotta auto ei lähtis toivon mukaan. Valumaa mihkää ja jottei kaahdit vedä ovesta läpi, niin kurkussa tuntuu. Näin se nyt tässä kyllä ollu. Niin vittujen kevät. Nyt ei jaksa. Mene sinne auto, perkele. Yritä, eikö sovi? Noniin.
Mitä se nyt noin heittää? Ei se tosta ovesta voi olla kiinni. Tossa on se suo. Eikä ole. Se on tossa. Joo, eihän sen vielä ole. Oliko se tuossa tässä? Joo, näköjään. Käännät sä? Joo. Freudin kanssa tehtiin muuttoa kanssa, niin tuli kyllä, se oli hetkinen, siskon isän kanssa me tehtiin muuttoa pakuovelle, se oli melko hyvä, mutta sitten Freudin kanssa tehtiin just toi kympin paku, niin se oli kyllä sellainen masina, että en mä kyllä tällaista tietä muista. Vai onks mulla liian pitkällä ohi? Se oli sellainen, että siinä ei saanut niinku paino kaasun pohjaan, niin se ei kulkenut mihinkään. Pitkä aika piti odottaa, että se lähti niinku vähän kiihdyttää. No ei tääkään nyt oo se suo vielä. Mitä mä nyt en muista missä kohtaa se oli? Pitääks mä nyt ajaa sinne junaradalle asti sitten? Voi vittu mä kuolen janoa. Enkä kuole. Pitäis tulla punaiselle ensin. Tää kiirehtii silti. Tää hidas raahautuminen tänne sisään ei edes auta asiaa. Perkeleen käsi. Nyt on nälkä jano punaisella, voi vittu. Tossako se suo on? Ei siellä ollut tietä takana. Ei oo bissi. Onhan siellä kori täys, voi jumalauta. Oi. Ei näin. Näin ei juoda pisseä. Se oli F. No niin, sitten valmistaudutaan heittämään se. Ei tainnut lentää. Tää on se suo. Tää on se suo. Joo, tästä ei auto valu mihinkään. Joo, mä arvasin. Kunnon juoppo. Saatana, avaa oven, niin valuu bisset tulos. Oho, siellä päällä. Noin. Kato! Kato, mikä mäihä. Sitten kun sen saisi vielä kätöseen tosta.
Vittu mikä mä eihän. Pääsisikö sisään? Ennen kuin tuo ralliauto tulee tuolta, pääsis liikkeelle. Ja nyt voi laittaa se turvavyönkin taas. Tästä olisi ehkä pakittamalla vetää. Ja yksi pisse näköjään riitti noin hyvin auttamaan, että ei tarvinnut vetää useampaa. Ja nyt tietää, voit vetää vain yhden pisse. Vai olisiko toi pullo pitänyt säilyttää täällä autossa? Ja sit kato voi heittää sinne polttimoa. Ai niin, tuossa tuo toinenkin tolppa, mä meinasin vetää sitä päin. Ja kato, jos mä näet pissejä randomisti heitä luontoon, niin rupee kertymään niitä tänne ja sit peli tulee raskaammaksi. Mut sit taas toisaalta tää peli alkaa olla loppupuolella. Koska mä en tiedä, mun tavoite on ehkä saada tää auto vaan ajokuntoon ja vähän ajella sillä ympärisää. Sen jälkeen sit kokeilla kaikkea talon polttamista ja auton rikkomista ja tollasta. Sit sen jälkeen siirtyy seuraavaan peliin. Se tyttöystävä juttu on vähän liian vaativa mulle. Mut en tiedä. Katsotaan miltä tuntuu, kun saa auton valmiiksi. Et innostaako tää peli enää? Kun voisin sanoa, että mun innostus on jo laantumisvaiheessa. Ehkä viime jaksossa alkoi pikkusen laantumaan. Mut kumminkin mä oon ihan kiinnostaa vielä pelaaja niin edelleen. Ei käänny, ja pom. Toki jos ihmisiä kiinnostaa, niin voihan mä tätä pelata. Se on ihan... Mitä voi sanoa? Niin, että mä periaatteessa pelaan ihan katsojien ehdoilla. Mitä katsojat toivoo, niin mä koitan sitä pelata. Mut sit kumminkin oma jaksamisen rajoissa. Et jos mä itse ei tee yhtään mieli, niin en mä sit kui pelaakaan. Mut jos vähänkin on sellainen fiilis, että no voin mä pelaa, niin sit mä pelaan. Mitä bossit muista katsoa sitten. Aini olisi voinut sitä aikaa laskea, koska se 1,5 tuntia tulee täyteen. No missäs ne osat muuten oli? Tuleeko ne sinne teimolle vai tuleeko ne mun omaa postilaatikkoa? Pitäis sekin katsoa.
taittuuko mutka vai lennetäänkö pihalle. Just. Ei millään malttaisi jarruttaa. Haluan saada tässä täydellisen vauhdin ja täydellisen kaarteen. Sillä että mennään rajoja hipoja käännetään. Jarrutella jo. Juu, kun se tulee nopea vastaan. No niin. Aha, mä oon pitänyt kanisteri sylissä näköjään. Joo, mitäpä tuosta. Kanisteri sylissä on kiva ajaa. Sähkölasku, 170. Huomaa, että on käyty saunassa. Joo, rahat käy väliin, mutta niin kuin mä sanoin, niin voitais vaikka ensi jakso pitää kokonaan työntekoa. Hakataan puita ja muuta hauskaa. Niin, eikä sillä saa sitten jonkun verran sitä rahaa. No mitä mä nyt näin tein? Ihan sama, se on vähän sivussa. Elikkä... ei meillä ole muuta kuin ruokakassi. Ne tulee vasta myöhemmin postissa. No niin. Rentouttavaa katsoa, kun jätkä hakkaa halkoja tunnista toiseen. Oiskohan se paikoillaan se? Eikö osu se kahva? No niin, ruvetaan täyttää. Vitut ruveta, minä oon laiska, mä teen kato näin. Tää järjen mukaan pitäis toimia. Eli jos meillä on kassi näin, niin mä... ai niin, nyt mä en tiedä mitä sieltä tulee ulos. No, menkö jääkaappi sekaisin. Eli... plöp! Ei. Okei. Melkein onnistuu. Harmittavasti menee vaan poikittain nämä tuotteet tänne, mutta... ei tää nyt ihan näin toimi. Ei vittu ne pukaa sieltä tulos jotenkin kohta. Oho, nyt tuli syötyäkin jotain. Joo, vitut onnistunut lähellekään, saatana. No, sitten vaan.
Laiskuuden huippu numero 2. Pitäisikö nää tähtää vähän näin, että... Kato! No niin, laiskuuden huippu. Kyllä toimii. Ui vittu, nyt taas mennä seinästä läpi. Mitä mulla on ruvennut tulemaan nyt pilapuheluita? Antero! Antero! Meneeköhän on seinän läpi jonnekin? Näyttää katoa vähän sen näköisesti. Kun on domino. Domino-efekti. Sitten vähän fiksataan tätä. Ai tonne alahyllylle ei sit mennyt mitään. Laitetaan sit oikeesti, et siellä ei oo mitään. Noin, sinä voisit olla vähän... No niin, siinä oli ihan hyvä tila. No, on makkara välissä. Nyt räjähtää. Ei. Ottaa pizzasta kiinni. Ei kun se ottaa tohon nojaa. Nyt siellä on makaroni. No aivan sama, eikä sen... Toi ei välttää pysy paikallaan. Eikä ne pysy näin. Ovi vaan kiinni. No ja sit katsotaan seinän taakse, siellä on puolet ruuista siellä. Ei oo, kaikki on jääkaapissa. Noniin! Nytten... Elikkä stressiä pukkaa, kusta pukkaa, väsymystä pukkaa. No mitä, et sä nyt pääse peruuttamaan? Missä lavuaarissa sä seisot? Heitetään uraniumit pois. Väsymyksen saa sängyssä, stressin saa huomenna saunassa. Joo, eikä se ollut siinä. Nonniin. Nyt saa riittää. Ai, ai. Huomenna sitten tulee kunnon työpäivä. Tai silloin kun seuraavan kerran pääset, eihän sun on pakko huomenna tulla. Mutta ensi kerralla kummiskin. Elikkä, thank you everybody for watching and this is it for today. I will probably continue tomorrow, but no promise.
Ja joo. Okei. See ya.